Hyvät ystävät, kevään eurovaaleja ei ratkaista kepeillä sutkauksilla, vaan suomalaisella asialinjalla esittämällä eteenpäin katsovia näkemyksiä ja realistisia ratkaisuja Euroopan ja Suomen ongelmiin. Olen asettunut ehdolle, jotta voisin jatkossakin vaikuttaa Suomen parhaaksi eurooppalaisessa päätöksenteossa. Ukrainan vaikea tilanne ja Venäjän toimet Krimillä ovat tänään useimpien suomalaisten mielissä. Euroopan unioni on edellyttänyt kansainvälisen oikeuden noudattamista ja rauhanomaisen ratkaisun etsimistä neuvotteluteitse. Euroopan unioni perustettiin rauhan ankkuroimiseksi sotien runtelemaan raunioiden Eurooppaan. Tämä on EU:n perustehtävä, rauhan turvaaminen maanosassamme, eikä se ole niin vanhanaikainen kuin millaiseksi eräät sen jo ehtivät julistaa. Tätä rauhantyötä pitää jatkaa. Suomen jäsenyys Euroopan unionissa vahvistaa myös omaa turvallisuuttamme. Olemme osa sellaista laajempaa poliittista yhteisöä, joka jakaa kanssamme samat kansanvallan ja oikeusvaltion arvot. Yhdessä asiassa EU onkin kiistatta onnistunut. Se on tuottanut meille historiallisen määrän rauhaa, vakautta ja turvallisuutta Eurooppaan. Se on myös auttanut rakentamaan rauhan aiemmin sotien runtelemalla Balkanilla. Näistä meitä kaikkia huolestuttavista Ukrainan ja Krimin tapahtumista huolimatta, minulla on myös hyviä uutisia kerrottavana Euroopasta. Euroopan talous on toipunut kriisistä ja jatkaa elpymistään. Yli 4 vuotta sitten, jolloin aloitin talouskomissaarina, näkymät olivat kovin toisenlaisia, synkkääkin synkempiä. Euroalueen velkakriisi tuli täysille päälle ja edessä oli Euroopan perusteita ravisteleva ja jokaista eurooppalaista koskettava myllerys. Eurooppa oli kuilun partaalla. Tuolloin vapaan pudotuksen uhatessa euroalueen taloutta meidän oli luotava välineet taloudellisen ja yhteiskunnallisen romahduksen välttämiseksi. Vakausrahastojen ja tiukkoihin ehtoihin sidottujen lainaohjelmien avulla siinä onnistuttiin. Onneksi Euroopan romahdusta ei tapahtunut. Olen valmis kantamaan siitä poliittisen vastuun, ainakin oman osuuteni siitä. Euro pelastettiin ja Euroopan talous on nyt kestävän kasvun ja kohenevan työllisyyden uralla. Pidetään siitä kurssista kiinni. Hyvät ystävät, Euroopan unionissa tehtävillä päätöksillä on iso vaikutus Suomen menestymisen kannalta. Nyt on vahvistettava käynnissä olevaa talouden elpymistä ja kestävää kasvua. Eurooppa on suomalaisille yrityksille 500 miljoonan ihmisen kotimarkkina, josta lähtee leipä 5 miljoonan suomalaisen pöytään. Tavaroiden ja palvelujen vapaalle liikkuvuudelle perustuvien sisämarkkinoiden pitää toimia nykyistä jouhevammin. Tässäkin pitää soveltaa periaatetta. EU:n pitää olla suuri suurissa asioissa ja pieni pienissä asioissa. EU:n voimavaroja on vapautettava tekemään isoja taloutta, työllisyyttä ja turvallisuutta edistäviä päätöksiä. Niihin lukeutuu koko laaja vihreän talouden kenttä, jolla on suuri merkitys Suomen kansantaloudelle. Kotimaisen perheviljelmiin perustuvan elintarviketuotannon turvaaminen on olennainen osa tätä työkenttää. Etenkin biotalouden ja bioenergian, puhtaan energiateknologian ja ympäristöteknologian aloilla on mittavia mahdollisuuksia Suomelle. Uskon, että tästä voi kehittyä Suomelle uusi työllistävä ja vaurautta tuottava teollisuuden ala. Hyvät ystävät, meille suomalaisille on tärkeää tehdä työtä paremmin toimivan Euroopan puolesta. Sellaisen Euroopan, joka keskittyy olennaiseen, rauhan ja vakauden vahvistamiseen. Meille suomalaisille on tärkeää toimia sen puolesta, että eurooppalaiset arvot, kansanvalta, oikeusvaltio, kansalaisvapaudet voivat vahvistua meillä ja muualla Euroopassa.
Meille on tärkeää rakentaa Eurooppaa niin, että pienillä valtioilla on yhtäläiset oikeudet, eikä raaka voima saa olla ainoa oikeus kansainvälisissä suhteissa. Hyvät ystävät, näistä isoista ja vakavistakin kysymyksistä eurovaaleissa on kyse. Asioista, joilla on paljon merkitystä Suomen ja suomalaisten kannalta. Euroopan asiat ovat myös suomalaisten asioita. Suomalaisten asiaa Euroopassa ajavat vain suomalaiset. On parempi tehdä se hyvin. Omasta kokemuksesta tiedän, että pienenkin maan edustaja voi vaikuttaa eurooppalaiseen päätöksentekoon. Tähän työhön olen valmis teidän tuellanne. Tervetuloa kampanjaan uudistamaan Eurooppaa ja Suomea ja ajamaan Suomen asiaa Suomen parhaaksi.